Toimiiko? Pitkästä aikaa. Kai tää toimii. No, joka tapauksessa on Leopard ykkösellä. Ja mappina löytyy Cliffi 9.15. Ja tosissaan mä olen ollut aika kauan nyt pois tässä pelistä, koska ei vain niin paljon napannut, plus sitten mulla ei pemiaikaa tai muuta tämän tyylistä, niin se vaan yksinkertaisesti on jäänyt vähän vähemmälle. Plus sitten tämä meidän Step-klaani, niin tää ei enää ole, täällä enää ihan muutama, eli tänne ei kannata edes pyrkiä. Ja ilman modeja, mulla jossain vaiheessa oli modit, jossain vaiheessa modit lähti pois, ja sitten koska tuli mikropatcheja sun muuta, en ole jaksanut hakea uudestaan. Ja ilman niitä mennään, niin hyvin aggressiivisesti ajattelin, että lähdetään kokeilemaan. Ja nähtävästi hoivoiminen alakautta nyt menin. Ja mennäänpä sitten mun lempipaikkaa, koska sinne päästiin, niin miksei sinne mentäisi. Jos sulla on sniper-tankki, niin silloin tänne voi mennä. Se on tää hyvä paikka. Mä en tiedä, miten toi webbikamera nyt osuu kohdalleen vai osuuko, mutta aivan sama. Jossain siellä joku oli. Ja grille 15. Yritän etsiä siluetti, jotta pääs ampumaan. Ja mä ammun tuossa puskien takaa, että mä en tule näkyviin. Jos ammut niin, että puskat näkyy sun edessä, niin silloin todennäköisesti sä et tule näkyviin, vaikka ampusitkin. Täältä joudutaan löytää. Noni, nyt löytyy. Kiva pikku damake. Ja vähän lisää. Leopard 1 on kiva penetration ja tarkka tykki. Vähän saisi olla nopeampi, mutta muuta oikein hyvä. Ja mulla siis on, koska tää on 10-tyyppinen tankki, niin mulla on niin sanotusti CV-setuppi tässä. Eli mulla on iso koijassa ja iso medikitti ja suklaata. Ja sitten ammuksetkin on niin, että ne on niinku ne parhaat. Eli jos, mutta tosin täällä on kultana hiitti ja hiittiä mä kovin mielelläni käytän. Toi meni hutti tuolla laukaus. Mieluummin APC-rä. Ja muutama high explosive. Jaha, nyt saatan nautus loppuu, koska kissa on. Heippa kissa. Hei, hei, hei. Täällä päin. Nyt mä en sitten näe yhtään, mitä tuossa uudessa tapahtuu. Nyt on vaikea selittää, koska kissa on suoraan siidessä. Luna! Joo, älä näytä takapuolta sinne kameraa. Onks syli? Kivi. Ai nyt mut nähtiin. Joo, älä jää siihen, please. Nyt sillä on nappi sit, se on sitten näppien päällä toi kissa, eli jos jotain ihmeistä tapahtuu, niin... Noni. Kattaa huuta 6-2 mulle hoosiannaa. Todennäköisesti. Mutta äärettömän vahva paikka olla, sekä siis ampumaan tänne kukkulalle. Tai sitten myös tälle puolelle tästä näin, tai sitten tänne alueelle. Eli erittäin hyvin vahva paikka. Ja ajattelin harvoin nappaa se tuonne, mutta se pystyy nappasemaan kyllä. No täältä yritän etsiä, olisiko kohdalla. Ei vieläkään. Talon takana. Tietysti puskan takaa kun ampuu, niin siinä on tietysti aina se ongelma, että ei pakosti näe, onko siinä taloa tai jotain muuta edessä. 7-2, aikamoinen. Voi luoja, mikä laukaus. Ja ajetaan todella heikosti. No niin, nyt se ampui tosiaan suuntaan, nyt pääsee vetelemaan sitä kylkeä. Moi.
Ja sitten päästään kimppuun. Se lähtee IS-4 kimppuun, niin mä lähden sen kimppuun. Eikö se ole hyvä dieli? Ja takapuoleen suolaan. Kyllä. Osuuko minuun? Ei osunut. Odottaa vähän apuvoimia. Niillä on vielä ajettia 2 kappaletta jäljellä. Ja tuleeko mun kippu? Tulee. Jos hyvä saa se trackiin, mutta en edes ilmeisesti yötä. Yötä vaan mennä kajakuun. Ja kajakuun. Ja sinne päin. Tää ei kannata mikäkään jännittävä ottelu. Tossa kun on tullut pelattua sepä. Kato. Vähemmän, että niin nää ei oo mitään ihan loistavia pelejä pakosti nää mitä näissä leploissa on. Ja niin edelleen. Au! Konkeri. Ja sitten niin sano. Ja ylhäältä päätin. Tähtää minua. Missi. Ja se ei tarkoita sitä, että sä olet kuollut. Ois voinut tähdätä. Mut tossa on webbikamerista, mä en tiedä näkyykö se ollenkaan. Mutta, no. Jos ei näy niin sit se ei näy. No, siinä. Siitä vielä. Noin. Ja toivottavasti muistin laittaa nämä screenit tonne. Niin katsotaan, jos mä löydän ne. Mä en oo yhtään varma siitä. Oliko se Leopardin ottelun tulokset? Spotteja ei ihan hirveästi. Ja kuten näkyy, niin takkiin tuli. Mutta tossa on noin. Eli tällainen. Ja sä voit mennä tuonne. T30:llä. Tää on siis tier 9 jenkki TD. Tosin mä pelaan tätä kuin heviä, koska mä en osaa snipata. Ja olemme highwayssa. Ja mulla on taas kissaruudu edessä. Tuossa on noin tiedot tästä kuulista, siis top, täällä on kaikki siis top-modulit päällä. Ja tie 9, ja ei ole hirveän pitkä ennen kuin mä saan tästä sitten sen seuraavan version, mutta toi tällä hetkellä niin kredittilanne on sellainen, että ei ole mitään intoa ostaa sitä. Eli sitten tää jää talliin siksi aikaa, kunnes mä joskus taidan ostan sen seuraavan, mutta siihen varmaan menee vielä aikaa. Ja tässä kentässä niin mun yleinen taktiikka on se, että olisi täältä pohjoista tai etelästä, niin ensimmäisenä mennään kaupunkiin, pistää se tyhjäksi ja paletaan takaisin taistelemaan omasta lipusta ja hyökätään toista kautta. Eli tuolta pohjoista kaupunkiin tuotaan se takaisin etota kautta, jos aikaa on ja mahdollisuus. Mutta se, että mä en yleensä, jos mä kaupungin saan tyhjäksi, mä en puske sieltä vastaan lipulle kovinkaan usein, koska siinä on sitten taas se ongelma, että siellä on yleensä sen verran puolustusta, niin se on hyvempi ottaa flänkki kerralla. Ja yleensä mä myös yritän käyttää sitä tiimille, että niin tehdään sitten siinä vaiheessa, kun city on tyhjä, kaupunki on tyhjä, koska muuten käy huonosti. Monta kertaa hävinnyt sillä, että kaupunki ollaan saatu ja sitten muuten tasaneuvottelu ja sitten täältä on kaupungista puskettu kohti lippua ja siinä on mennyt henki. Tule, mä näen jos on putken. Joku ei tykänny. Tankki Finn, aha, FTC:stä. Mulla on takapuoli auki, mutta mä nyt odotan, että sieltä joku tulis. Tulkaa nyt. Come on.
Ja nyt mut nähtiin ilmeisesti, joo. Nyt pitää muuttaa taktiikkaa. Tai pitäisi. Tässä siis tykkitoni kestää tosi paljon rankaisua, mutta runko ei kestä mitään. Mutta täällä voi pelata kuin heviä, niin sidescaping toimii joskus. Au. Tää on sit liikaa. Mut se vaan täällä lataa paljon hitaammin kuin tuo. Sieltä tulee kaksi. Mä olen kohta ladannu. Käyn sit liikaa. Ja tän putki kyllä sattuu, kun tää osuu. Tää sattuu. Mut tää ei todellakaan ole mun mielestä mikään sniper tankki. Eli tää pitää olla suht lähellä sitä laivaa ampua. Niin, jota on. Ja... Boom. Että täällä ei niinku pitkältä matkalta, niin ei kannata lähteä. Au! Au, mikä? Conqueror. Mut täällä voi ampua oikeastaan mitä vaan edestäpäin, jos tietää mihin ampuu, niin läpi menee. 19 pojoa damakeita. Uuuu! The loader bought the farm, eli lataja osti maatilan. No, hyvä latajalla. IS-4 on oikealla puolella. Tule. Boom! Mennään vähän häkkimään. Oikeastaan sitä mitään yön apua ollut, mutta se, että sitten ei päästä sitä karkuun. Ehkä saa tela irti. Ehkä. Tykkitonin sivussa sitä menee läpi, mutta vielä vain menee tuosta telan alta. Ja sitten telan päältä ja lungon alta. Eli niin kun, jos mun tankista katsoo, niin kohta tuo. Saisiko vielä jonkun suma? Epäilen. Ilman torjuntaa. Tää ottelu taas on tässä. Ei tarvitse lähteä takaisin puolustamaan, koska nähtävästi meidän toinenkin puoli nappas sen. Jotenka pistäis vähän sen nopeutusta. Saako vielä olla, mutta jotakin... Vauhti. E3 näin kaukaa, niin siinä on läpäsemistä. Kato. T30 ja... Autoloide, hahaha. Yes. Mä niin tykkään näistä autoloideista, niin niitä tappaa. Ui, kun toi sattui. Siellä olisi ystävä. No joo. Vieläkö saatais yksi osa? Ei ehdi enää. Lähti väärään suuntaan toi tankki. No. Tulee siihen mun ristikkoon, kiitos. Multa todella hyvä ottelu täällä tankilla. Mä en oo lähellekään näin hyvä, mitä tää antaa kuvan tästä, koska yksinkertaisesti mä en ole takalinjan pelaaja. Ei viitä käsivällyssä. Katta on löytyykö tästä screenit, en ole varma, mutta tällainen. Tällä T30 Teamscore. Ja tossa on mitä tuli tehtyä, ja tuliko takkiin? Ei tullut takki. 8 000 vielä plussaa. Näin. Ja...
Milläs mä olen? E75. Ja nytten huomio, E75 mulla on tässä siis ensimmäinen putki. Ja kissa, älä paina please mitä nappulaa. Laittakaa se mun äänet pois, en oo varma. Hei, nyt kissa palo! Voi! Cat in the keyboard. Niin. Now. Boo. Thanks, honey. Joo, eli E75:lla. Tää taitaa olla mun ensimmäinen vai toinen peli tällä vehkeellä. Ja tää on hyvä tankki. Siis tää on todella hyvä tankki. Niin ST1 kanssa ehkä paras tier 9 hivi. Mutta tossa kun on stock engine, eli siis moottori ei ole upgradeattu, eikä myöskään teloja, eikä myöskään... No siis tässä on ainoastaan tykki ton Sematic Pre-Expalla, että tää kestää osumaan. Jep jep, ja toi on mun mielestä tärkein paikka. Oli sitten Encounter tai Assault tai mikä tahansa pelimuoto, niin toi E2 alapuolella, niin se paikka saada ja... Se paikka saada ja pitää. Ja, nyt mä en oo pysähtymässä, mutta tietysti tähkäyksen takia, että mä saan tuon dekapattua. Eli kun katsoo, niin siellä on paljon porukkaa. Eli nappi pohjassa, talla pohjassa menoksi. Ja ota sieltä jokin. Siinä oli ensimmäinen. Ja sitten lisää. Tota ei varmaan vielä esitoitu. Kiitos. Ja kun vaan mennään siis keskelle tätä kaikkea. Tota ei esitoitu. Noin. Type 5 siellä ei esitoitu. Ottaa vielä sitä siihenkin. Noin. Ja... Nyt ottaa pataa jo pahasti. Ammonäkki. Ja noin. Ja vielä hinkataan tässä vähän aikaa. Kiitos. Näin pelataan heviä. Tää on kivaa. Okei, se oli kivaa. Mut joka tapauksessa niin tos oli niin... Tos oli niinku hevi pelaamista mun makuun. Et päästiin keskelle kaikkea ja otettiin osumaan ja ammuttiin takaisin. Katsotaan löydykö mä ottelun loppuskriin tähän näin, mutta tää oli tällainen nopea voitto. Mutta vaikka ei ole parasta putkea ja moottoja ja teloja ja muuta, niin tää oli kivaa. Tää oli todella kiva ottelu. Sopivan lyhytkin. Eiku seuraava. Ja E75 ottelun... En tiedä mikä toi on. Mutta tässä on tää. Ja... Tässä ei ollut kovin korkealla. Ja Base Capture Point, Defense Point 3-2, mutta no, 2400 blokattu ja voitto jopa. Eli tällainen. Tossa on tolta 1, tolta 3, tolta 1, ja 3. Eli näin. Jo ainakin yksi replay on mennyt päin prinkkalaa, niin ton minipatchen ja muiden päivitysten niin 9.15 välissä on tullut. Panther 2 replaa en saanut toimimaan, mikä tässä välissä oli. Eli en tiedä yhtään, mitä siinä oli. Ja sit mulla on AT replaa. Miksi? En tiedä. Katsotaan. Voi olla, että... Otetaan vähän lisää vauhtia. Tässä
Onks mulla lisää vauhtia vai? Eikö mä hyppäsin vaan eteenpäin aikaa? Joo. Mä vedin sen lukkelin tonne, missä yleistö tai vihollista löytyy aivan tottumasti, eli täältä. Ja tässä mulla on modit ilmeisesti käytössä, joo. Tässä replassa. Koska mä saan tän ajati viewin. Se ei ole sitten tää, mikä tässä näkyy, tämä meidän... No joo. Kohta näkyy on paremmin. Tämä ei ole ihan kohdallaan, tämä vihreä neljä. XVM mulla ei pitkä aikaa ollut, mä en jaksanut, eikö se löytyy takaisin sinne. Kritikali, joo. Joo, mutta siis oikeastaan se mitä mua helmittää, minkä takia niin kuin modit on jees, niin ensinnäkin hitlogi on yksi, zoom outti ja audit view. Ne on niinku sellaista, mitä on kiva. Ja XVM on tietysti ihan kans kiva. Elikkä näkee, että kuinka kovia pelaajia on vastassa, tietää vähän se, mitä paljon. Esimerkiksi näkee sinisen konvelin platuunan, niin tietää niitä, mitä paljon. Ihan eri tavalla kuin esimerkiksi kirkkaan punaisia konvelleja. Ja tässä replassa mä en tiedä näkyykö toi chatti, mutta toi PXA on jannu, niin se huutelee koko ajan tuolla kaikkea mahdollista. XVM:stä sun muusta. No jos sattuu pelaamaan tuollaista tankkeja, jossa ei ole ajomoja ja on high tieri, niin totta kai sitä ammutaan. Ei pelaajan taidosta riippumatta. Vaan tuolta katsoo tankkilistaa, vihollisen tankkilistaa. Tota noin. Mieluiten en ammu. Ei tarvitse ampua. Ei tarvitse ampua. Pitää ampua. Hyvä ampua. Eli näistä toi on ehdottomasti vaarallisin, toi TVP-PTU. STA on kans kiva tykittää, ei siinä mitään. Mutta se on niin tosta tankin vaarallisuudesta, tietysti paikasta myös liippuu, mutta tankin vaarallisuus pitää valita niin noista, niin se on toi TVP. Sen takia se on kohteena. Ferdi saa spot. Ottaa mulle mielellään tai joku. Menee vähän vaikeaksi toi osuminen. Joutuu odottamaan. Jep, talon seinä edessä. Panttori olisi nyt hyvä kohde, koska oli vähän HP:ta, mutta myös toi... No nyt näkyy hyvä kohde. Vaikea osu. Se on just se vähän alamäessä. Mutta se on IS-2, se pitää tulla ihan pikkasen ylöspäin ja ampuakseen. No ei pitänyt. No osutti sen silti. Jaha. Nyt on Chito. Chito. No. Ei oo. Panteri. Nyt pitää odottaa, että se tulee tohon etikleen. Eli siis tohon sieltä se tulee. Noni. Ja sitten... Olisiko se lisää? Lisää. Se TVP-VTU on vieläkin hengissä. Suomalaisille varmasti sen TVP ja pluskiosna. Nyt se on takapuoli suoraan minuun. 700 hiparia. Pois mulla on alfa. 900. Pitäis lähteä ykkösellä, jos menee vaan läpi.
Kyllä. Äkkiä taakkepäitä teetetään tosta ton taakke. Onneksi tää kulkee hyvin. Ja oi! Nyt mut on mobilisoitu. Puhuti. Hitsin pimpulat. Sen olisi pitänyt kyllä osua. No joo, okei. Tässä oli muutama muu ihan hyvä osuma. Mut siinä se palaa. High explosive. Kultata kovin haivoin tulee ammuttua. En itse muista ottelua, koska mä olisin ampunut. Nytkä se ei ollut niin tiukasti minusta kiinni, miten toi ottelu menee. Ollut taas loppuvaiheessa, niin päätin jättää ampumatta. Mutta tällainen. Ja tosissaan tässä oli siis modi päällä alun perin, tässä, kun mä pelasin. Eli G-nappulalla saatiin toi toisenlainen näkökulma. Näin. Seuraavaa samalla hain lisää kahvia. Vai oliko tässä ottelussa jotain muuta nähtävää? CDC. Se olisi ihan kiva tavalla, että tie 8 pemi. Varmaan ehkä sopisi jollain tavalla mun pelityyliin. Mutta jos niinku vetää esimerkiksi CDC tai STA tai sitten näitä muita, niin type 59 CDC. Ne on varmaan ne, mitkä olisi niinku eniten mun tyyliä. Mulla on lopetuksena, mä sanon thanks for the win team. Kattaa vetääkö sotkunina niin vielä tiikeliä naamaa toi. Vedä. Ei pahasti. Noniin, kappas. Yllä ei stankkeli. Ei kyllä mun mielestä ollut ei stankkelin arvoinen, mutta joka tapauksessa. Toisena expassa. Bruise. Ja tässä oli sitten se, mikä huuteli paljon, niin sille kävi hypsästi. Eli tällainen. Jep. No. Type 61 ja olemme Selena Coastissa ja tästä se lähtee. Ja ei ole normaali kahvikuppini, koska meidän kissani päätti tiputtaa se mun lempeä kahvikupin. Hyvä, etten itkenyt. Mut joo, takaisin tähän. Eli type 61 japanilaisten tier 9. Ja tässä on ihan hyvä tykkitoinen kestävyys, mutta tuossa on tuo syöpä, pinni, whatever, tuossa katolla. Eli tämä tässä näin. Ja niin se väsin vaikka tuossa, mutta hyvä kandepesen, tykki tai puolaspäite. Hyvin kiva alfa damage, siis oikeasti ihan kiva tankki, mutta mä en vaan tajua miten mulla on tällä voittopasen tietää, niin ihan järkyttävää shaisea. Tästä kattoo niin 390 vahinkoa ja penetrationia, eli läpäisyä 258, 2 kultakuulaa, 2 high explosivea ja noin sitten. Yritetään kattoa, eli että joku ketä ampuu. Tule. Mutsis. Tule. Se on pakko mennä. No, FCM. Ja osui. Ja se dingas. FCM voisi olla kans toinen kasetien niin kuin ihan kiva tällainen heavy. Tai siis premi. Mutta ehkä me olemme silti se CDC. Ja hyökätään se. Mutsis. Toinen dingi, type 5-siltä. GG tuli mutsilta tuohon chattiin. Ja koska ollaan menossa, niin ollaan menossa. Siinä kävi T49 vetäsemässä. Ei niinku minä ampua. Kyllä.
sitten jatketaan matkaa. Nyt voisi lyödä vähän jaloja kiinni, että ei vedetä ihan älyttömän uhkaa kestä. LTTP, eli konsonantti. Bulldogki. Ui. Soi T49. Ajat suojaa takapuoleen, mä tiedän, että sä tähtäämässä. Ai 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 ai, teki hyvää. Toinkin laukaustusta. Silloin pitäisi konsonantti, mutta mä en usko, että mä ehdin sitä ampua. Joo. Sitten se oli joku kanji... Mikä? Joskus on sun oikin laukaukset. Ja... Kappas, 11 HP:tä. Toi ei sen taas on toi snapshotti. Ja... Eteenpäitä. Tässä tilanteessa toi ei ole kauhean tärkeä tappaa. Kyllä se jossain siellä on. Type 61. Siluetti näkyy takapuoli vapaana. Ja sitten enää viimeinen, mitä mä en enää ehdi sitten edes hakea. Hyvä ajattelu täältä. Täällä on tosissaan mulla hirveitä ongelmia päijätä tällä tankilla. Mä en tiedä miksi. Pitäis olla vapainen pelaaja. Yes. Teamscore. No oltiin ykkösiä, mutta ei tän... No joo. Eli tolta mä dingasin ja tolta mä dingasin. Vähän assistia. Ei niin hirveästi. No LTTPstä eli konsantasti jonkun voi. E75 edelleen, mulla ei ole tässä mitään muuta kuin toi. Tykkitoni upgradeattuna. Hukkusanat. Meinaa tulee englantia aika helposti, koska mä kotona puhun käytännössä englantia koko ajan. Niin, sen takia on välillä vähän hankaluuksia, plus sitten pelatessa niin harvoin tulee käyttöä suomeen. Mut se, että mä tekisin näitä videot englanniksi, niin mä en usko, että siitä olisi mitään hyötyä. En halua lähde tappelemaan Wikipedia Englishin kanssa ja kaikkien muiden jumalaisten pelaajien ja tällaisten kanssa, että mä teen ihan suomeksi. Ja ei sinne päinkään. Mut se kiva puoli, että tää tykki tikkaan nopeasti irtosti. M103. Ylitys hyvä. Mutta ei aletin löyä, eli sit voidaan aika vapaasti olla. E75. Ja yli. Noin 432, se on paha. Sitä pelkään enemmän kuin E75. No nyt meni sitten osu kohdalle. Yrittäen pitää alapelti piilossa, niin et se ei saisi muun osumaa. Kato. Tää olisi muuten todella iski kohta, jos tuolla olisi yhtäkään artillöä. Bling. Fokke ei tykkää, että mä menin eteen. Mun tarkoitus on ollut pelkästään bullet spongina hakee niitä painia aikaistaan, niin osumia itteensä niin ei tule läpitte mielellään ja vaan pitää ne bisinä. Nyt on E5. Sitä on buffattu viime aikoina. No, joo. Teidän pitäisi tulla sieltä, jos mä voin ampua teitä. Ja sinne sivustaa osuma. Tää on todellakin tarkka tää tykki. Onks tää nyt pantteri vai taikeen tykki? Joka tapauksessa, mutta tää on siis ihan täys tonkki. Ja sitten toi E5 on ongelmana tuolla, niin lähdetään hakemaan sitä pois. Ja pidetään tykki tonne suuntaan. Nyt on vaan se ongelma, että ne pystyy vetelemään aika vapaasti meikäläistä. Tykki toinen sivusta, noin. Ja sieltä
otettiin se sellainen pieni riski, että nämä pääsee ampumaan mua kyllä paljon. Mutta saatiin se pois. Tykki toinen sivusta, kiitos. Käänsi liikaa. Edelleen kääntänyt liikaa. Nyt se on hyvin mua päätä, mutta jotain muualle. No joo. Ja etutelapyörä. Oho! Ammu minua, ammu minua. Kylki tarpeeksi minua päätä, voidaan vedä sitä läpitte. Ja nyt sillä on ongelma. Ottais vähän lisää vauhtia, koska nyt lähtee. Tella yli jo niin, että heilahtaa. Notta heilahtaa. Okei. Okay. 4. 140. Okei, 11.12. IS-7. Jep, jep. Niillä on vielä 140 ja IS-7 ja toi. Eli ne on kaikki kymppitöjen jäljellä. Se tekee tästä pienen ongelman. Tää pitää pientä meteliä tää mun tykkitoinen, koska se on vähän rikki. Pois saada läpi, jos osuisi tuohon kupoliin. Ei sinne päinkään. Uudestaan. Ei. Ja me ollaan avoimella, me ollaan menossa niiden kimppuun. Tää ei oo hyvä. Tää ei oo hyvä. FB, tuleeko ylittää? Ei, ampu jo. Eli sit se pakittaa. 140 lähti kieltä etelästä. Ja meillä on T10 on tuolla jossain tosi taustalla. Fokkia 5-7 heavy pitäisi liian 7 vastaan. Nyt jos... Joo, fokki, mä olen tulossa niin nopeasti kun pääsen. Mulla on vaan stock engine. Nyt jos osu... Ei. Fokki yrittää pingata mua. Ihan, oi, ihan hyvä. Piti sanoa silleen, että mulla on vakio moottori tässä. Nyt mä tarvin... Älkää menkö yksin, sillä on 20 tilejä vastassa. T5-7 vasta IS-7. Pitäis... Oi saakeli. Tää ei oo hyvä. Tää ei oo hyvä ollenkaan. F! Tykkitoni oli heidäs. Kritikali, sentäs. Tuossa on noin kivet, mistä mä haluan pitää itteni niin, ja tuon sen välissä. Niin, että mulla on jonkunmoinen chanssi dingata sen kuulot. Hyvä, dingi. Tykkitoinen on kyllä äärettömän hidas. Bling, etuala osa. Ja nyt, kiitos. Hyvä T110. Älä tyy enää muu. Ei muuta, mutta se menee nyt HP-ta siinä. Ah, IS-7 vastaan. Fox 155. E75 T110. Pitäis mennä. Pelkele. Chatti on mielenkiintoinen. Ja nyt sit pitää vaivaa, koska IS-7, niin siinä on aikamoinen se ajama, ja mulla on tossa stokkitykki. Eli penetrationi 203. Ehdottaa high explosiveita. Ja mä käytin tuon stock engine, stock gun, no gold ammo, turret broken. Yes. Eli nyt pitäisi saada sitten IS-7 jollain tavalla pois. Ja missään tapauksessa ei kannata lähteä yksin.
Mulla oli pakko kysyä, kuinka monta hipoja sillä on jäljellä, koska mulla ei tossa nudeja. One shotti sanoo fokki. Noin 400. No, se ei mulle todellakaan ole one shotti. 240 make. Nyt mä kirjoitan jotain. Selkeästi, koska mä pysäydyn tähän. Laitan päästä tästä tän puskan taakse, niin mun teidän mä oon nähty. Ja mulla ei ole sixsense tässä. Eli kosketaan heavy. Ja tulee ole, tää tulee joskus kasvamaan ei sataseksi, niin ei se tarvitse kuudetta aistia. Yritän etsiä sitä. T10 yrittää sitten tukea tuolta. Pinokkeja, niin mun ei tarvitse olla tavallaan paikallaan, mutta mulla on pahempi kamo eitti, niin siinä vaiheessa mä olen paikalla. Vissi. No, joka tapauksessa niin. Fox 155 taunttaa, eli Deacon huutelee tulla vastustajalle. Jep, jep, siellä. Älä vaan engage alone. Älä hyökkää yksi. Älä hyökkää yksi. Fokki yrittää go cap E75. Sanoisin yleisessä chatissa. 162 HP. Ei kannata vielä tähän explosivia. Koska sen läpi pääseminen on sadasta. Kuten näkyy, mä menen täysin. 22 kilometriä tunnissa. Siellä se on, siellä se on. Jytkelinja. Mä kirjoitin sinne tänne vielä, että I'll take the hit, eli minä otan osuman, ammu sää. Ja T10 on help. Oh, siellä se menee, siellä se menee. Auto ei voi tebiin. Toi, että se meni läpitte IS-7 sivupanssarista auto-aimille. 200 kolaipene. Mun olisi pitänyt hävitä toi. E75. Shellproofi, no ei mikään yllätys sille. Ja Steelwall ei ole yllätys sille. E75-tasolta otettiin 960 hipa toijuttiin. 140-tasolta 960, 640 ja 1600. Eli Teamscore, no just. Ja Blocker Power on 4160. Ei huono. Ei huono. Kaattana Lakeville mun eniten pelattu tankkini. Type 62, eli Premi, Tia 7, Scoutti, Kiina. Ja kyytin chatti, että middle spotting, jos pelaatte, jos olette Scoutti, eli kevyt tankki tässä kaitassa, ensimmäinen tehtävä on ottaa keskitie. Siitä ei tarvitse edes neuvotella. Keskitie on, se pitää olla Scoutti siellä. Jo, yksi vähintään. Että jos pelaatte light tankkia, kukaan muu laittaa tankkeen mennä keskelle ja itse et mene, niin siinä vaiheessa voin sanoa, että olet pelannut huonosti.
Eli tässä ehdottomasti tärkein paikka on keskitie. Ottaa spottaja keskitieltä. Tai pitää keskitie. Mutta sitä ei saa jättää tekemättä, jos pelaa scouttia. Jos ei ole light tankkeja, silloin se on medin tehtävä. Jos ei mede ja laitteja, silloin se on heavyn tehtävä. Eli joka tapauksessa keskitie on tärkein. Toiseksi tärkein on ehdottomasti kaupunki. Tuo suo voi jättää suoleittää ja 2 TD:tä puolustamaan, that's it. Jos on hyvä TD, niin 1. Ja pitämään sitä puolta. Koska jos tulee suolta läpi, siihen ehtii reagoida vielä, vaikka olisi puolustavissa kaupunkia. Testa 50, vaikka se katsoisi tänne päin ja ISM ei näe, koska venäläinen ei näe. Mä voin ihan rauhassa tulittaa täältä sen mitä mä pystyn. Noni, nyt mä tarvin apua. Oikealla kiinni ja väistetään. Noin. Ja sitten äkkiä suojaa. Auto aim osuma. Näin. Ja tuohon suojaan. Keskityöt saa lähteä pois, mutta jos tarve vaatii, mutta... Ai pelkele. Nyt oli pakko korjata. Kato, ajatellaan. Nyt koska mulla ei ole vaaraa, että joku muu ampuus minua, niin... Grumble V. Ah, se on siellä. Tällä puolella kiveä. T21. Niin voidaan lähteä. Ja vielä yksi. Siitä välikössä. Ah, ei tarvinnut. Nyt pystytään piilossa. Joo, tyttöistä pelaa Dead by Daylight. Ja, ei ole mun peli. Olen nähnyt, kun sitä pelataan, mutta ei ole ollenkaan mun juttu. Löytyisikö lisää kohtia? Tosta vaikka se on läpi. Ah, kato. Yksi soiminen. Unicorn. No ei ollutkaan kun se S51, mutta ehkä lähellä sitä. Nyt ei okei. Okay. Niin kuin näkyy, niin mä en ole TD-pelaaja. Olisi pitänyt ottaa autoimilla kiinni ja laukasta. Todennäköisesti olisin osunut. Näkyisikö tuolta? Se on se modi, mutta kun sillä on putki mua päin. Joo, ei voida tehdä asioille vielä mitään. Koska tuo T54 modi on tossa. Ei edes osuttu siihen. Nyt sille putki mua päite. Nyt se kääntää mua päite pois. Mä en todellakaan halua sieltä laukausta itse. Clean warp. No nyt on snipate. Ja toinen. Ottaa pikkasen, että nähtäis, että löytyykö tuolta jotain kiikareilla. Ota näkyä sieltä. Chili! Osuma. Veterans Gay, sanoo Grombelli, minkä mä tapoin. Mun mielestä Faktar on silti paljon hienompi sanota. Joko se olisi takapuoli minua? Kyllä! No emme silti saa läpi.
Tietysti se vaatii sekana osumisen. No niin, yes. Joko nyt? Vielä. Ei. Näin. Eli tosi monta laukasta siihen, mutta tää on todellakin tärkeä paikka pitää. Laittaan kyllä aina tänne. Vaikka siellä olisi joku, niin miksei. Keskitie. Ja sitten keskipaikalta spottia. Bruisley, joo. Konfederaatti osoitti eniten toivottavasti vaunuihin ja scoutti, mutta ei Patrol Dutia. Se on se halmin paikka. Tonni 300 ja Damakessakin voitettiin vielä, niin se on sellainen aika harvinaista helkkua tälle tankille todellakin. Ja 50 tonnia tuli bonusta siitä. Premilla olisi tullut 80 tonnia. Ja mulla on tosissaan ei ollutkaan enää päällä, niin toi personal reserve olisi tuossa tupla export, mutta ei tääkään ollenkaan hassumpi ollut. Ja Master Park myös tästä. Juh. Eeppinen joo. Tässäpä on minun uusi tankkini, AMX M445. Tier 7, Ranska. Hevi. Olen kuullut pelkkää paskaa tästä tankista. Elikkä, no, tässä ei ole ajamoja. Tässä on ihan kiva tykki, mutta se on sama tykki, mikä on kutostieilläkin jo kiinni. Tässä on taas hevi, jolla ei voi puskea. Tai hevi, jolla ei voi pitää paikkaa, koska tästä tulee kaikki hölisten läpi. Eli tämä olisi nopea hevi, jos minulla olisi tähän näin parempi moottori. Eli ja tämä on ihka ensimmäinen peli tällä tankilla. Mulla on tässä täys naismiesty poislukeen lataaja, koska seuraava 50-100, mihin tämä mies tulee siirtymään, siinä ei ole lataajaa. Eli mä en tarvitse sitä naismiestöä. Jotenka taas on Sisters of Steel, vai mikä whatever se olikaan. Mutta se ei ole toiminnassa, koska tässä on vielä lataaja, joka on siis aivan peräisellistä. Se lataaja tulee menemään AMX-30, joka mulla on nyt hallissa, ja sit puuttuu lataaja. Niin sit siinä vaiheessa, kun tää on läpitte joskus ikuisuuden päästä, niin siinä vaiheessa se lataaja siirtyy sinne. Tää lataa huomattavasti nopeammin kuin Aelista, niin tää tässä tekee tämä tykki, vaikka tää on sama. Levistys on kiva, että pääsee kyllä läpi, että se ei ole ongelma. Ja vielä kevyesti on muita. Pitää vaan kukaan katsoa tänne takapuoleen päitä. Ja Cromwellin tykki, niin onneksi on sitä HP:ta, eli hipoja tää löytyy. Normaali heavy verran, eli se tekee tästä paljon vaatasempi, se tekee heavy. Ja T37. En ehtinyt tajuta, että se meni Cromwellille. T29. Tuon tykkitonista ei mene läpi, mutta tosta ei kyllä mene. Mitäkäs olis tuotteet? Cromwell. En ehdi. No. Napataan sitten täältä puolelta. Huti! Kai se on... ei tarvitse. Eli hipait on se, mikä tekee tästä hevin. Ei kaikestaan mikään muu. Ja tää on tosissaan ensimmäinen peli, eli vielä matkaa on. Ja vaihtella tietysti puskeessa tuolema HP-etu ja se, että vihollista on loutia ja esimerkiksi KV-1. Katsotaan, pamahtaako nyt henki. Kyllä
sääli. Babe ampui sitten Cromwellia, eikä minua. Jee, siitä. Sitten taas yksi musta prinssi. Ja ajoin tuohon, no tavallaan, että tuo kivi olisi väsin edessä. Ja nyt vaan odotetaan, että se on ladattu takapuoli. Kiitos. Se on yksi tikkelmaksi ja T67. Satsko Top Gun ensimmäistä pelistä? Sääli, Beep, siihen ei pysty osumaan tosta, että katsotaan sitten toi T67. Ja joku muu tappaa sen ihan varmasti. Tracki. Joku muu tappaa sen. Joo. Mutta ensimmäiseksi peliksi aivan jumalainen, siis tällä vehkeellä. Master Park tuli tästä ottelusta. Ja varmaan vielä aika selkeästikin. Eli, mutta ensi tunnilla, mutta kun tähän saa sen moottorin, niin täällä voi ehkä pelata, että ainut mikä ongelma tässä on, siis suuri ongelma, on se, että jos sä tulet top tierissä, niin kuin nyt sä tulet olemaan, niin tää vie tavallaan, jos tällä pelaa niin kuin media, niin tää vie yhden hevin paikan. Ja se saattaa tehdä sen, että puolustus puuttuu jostain kriittiseltä alueelta. Ja sitten jos tää on low tierissä, niin täällä nyt voisi niitä tosta melkein snipata, mutta se nyt ei ole mun tyyliä. Mutta sitten isommassa tiöissä, niin sitten tuo HP-hipaitkaan ei ole se, mikä pelastaa tämän. Eli niin, tämä on tällainen pakkokiinni tähän väliin. Ennen kuin 150 satane. Ja siitä eteenpäin. Näin. Mutta ensimmäisen ottelu on aivan loistava. Ja tuossa, tässä on tämän ensimmäinen ottelu. High Caliberi liuta näitä pienempiä. Master Patke ekasta ottelusta, ei assumpi. Ja vielä kun ei ole ihan stokkikaan, tai ei ole ihan upgradeattukaan. Ei Top Gunia. Harvin paikka. Ja jäätiin bonuksellakin ihan kivasti tästä. Mutta tällainen veto tähän väliin. Ei hassumpi tällä. Epäilen, että tämä jää yhdessä parhaista peleistä tällä tankilla koskaan. Yksi mun lemppari ysitieestä, eli Opet 432, ja koska mä nyt en totta tällä hetkellä kymppitelin Russia Medimukoita enempää, niin tää on sitten jäänyt talliin. Elikkä se on vaan tutkittu jo ikuisuus sitten, mutta tää on Sidescapeaksen mun mielestä niin kruunaamaton kuningas. IS4 mulla ei ole, eli mä en tiedä, ja E100 vielä, että kuinka hyviä ne on Sidescapeamaan, mutta tää on aivan jumalainen. Tällä on pieni penetration ongelma, ja sitten tykkitoin ei käänny muuta kuin, ei käänny siis ympäri. Penetration ongelma tällä on. Mutta muuta ongelmaa tässä tankissa ei ole. Ja tässä kun on esimerkiksi kohta, tästä näin kun sidescapeaa, eli tarkoittaa, tietysti loutio ei vastustajakin, mutta joka tapauksessa niin sidescaping, eli se kun vastustaja yrittää ampua sua täältä, niin se on tosi vaikea päästä. Tän tykkitoinnin kestää ihan älyttömästi. Ja jos kylki on tarpeeksi kulmattu, niin joudutaan ampumaan tuolta, mikä nyt olisi. Tuolla on kynä. Eli sidescaping, kulma kun apu kyljestä, niin tosta kimpoo. Sen takia toi on äättömän tehokasta niin tällä vaunulla. Ja sitten siellä tapetaan vielä viimeistä. Ja sitten otetaan tosta pikkasen suojaa tuolle mun jungolle ja ruvetaan ampumaan tonne. Snipaamaan. Ai, heikissä. Ja ne nyt saa ampua mua ihan niin paljon kuin nyt huvittaa, kun nyt mulla on alapelti piilossa, niin bounced. Tää on tää ongelma, eli penetrationi on pieni. Mä näin tossa ottelussa niitä siluetteja tuolta. Mihin mä yritän ampua, mutta siellä on vaan hyvin pieniä pikseleitä, mihin mä yritän osua. Kun ne saa ampua mua ihan rauhassa tuolta. Että tosta kun katsoo, että jos yrittää minua ampuu, niin mulla on tämä kohta piilossa. Ja tykkitoni, jos ne osuu, niin sille ei vaikutusta. Tai hyvin harvoin on.
tuon saa ampuu, tuon tykki tuo, niin vaikka tiedä 10 TD, niin jos se kupolaa, niin se aivoi tulee läpi. Ja tuo ei tiedä 10 TD. Bling! Sata kymppi. Se on tippunut alas. Voisi käydä metsästä sen pois. Ettei se jää tonne häiritsemään tätä operaatiota. Ai ai ai. Tuo oli huono pysähdyskohta. Mä lataan nopeammin kuin se, mutta otan tästä tukea tästä talosta. Sainskai vastassa kulmassa, mutta ei tarvinnutkaan sen meni läpi siitä. Siinä oli pikkas tuo. Ja nyt on ongelma tuolla meidän aiteella. AMX 30 on mennyt läpitte. Ja mä kyllä että on my way. Mutta se on liian nopea. Eli mä en suoraan ehtinyt ainakaan vielä aiteen pelastamaan. Mutta ehkä toisen niistä saisi pelastettua. Eka osuma. Se kumminkin taittiin 4 laukausta niiden tappamiseen. Yleisesti ottaen. Mä etkin muutama ajan IS-2 soi. Mulla oli putkinäkö päällä. Ja saa sen AMX 30 tuolta pois. Joo, mä tiedän, että tuolla on kans, mutta mä olin nyt menossa johtaa sitä. No joo. Meitä on 3. No saadaan se pois ainakin joka tapauksessa sieltä. Me MT25 on muuten mielenkiintoisessa paikassa pikku saaressa. Joo, sieltä näkee ihan hyvin tuon rantatien, mutta nyt tällä hetkellä sillä ei ole enää ketään niin. Ah, okei. Okay. Ja sitten tuolla on porukkaa, jotka, niillä on ST1, joka on siis todella kestävä tankki. Ah, T21, että auto ei mennä kiinni. Boom. Tällä tankilla ei hirveästi autoimata kyllä, että se on jos ei ole tuossa loutia. Ja jotkut on jättänyt ajamat täältä tän kehikon rikki. Ajetaan se nyt. Taas meidän tiimi on jättänyt minä mukaan lukien. Okei. IS-2, 2-7-tieliä. Täyssä hipoissa vastaan oho T32, T34. Eli 8-tieliä. Ohosta mä en ole paremmin. Joo, sekin on 8-tieliä. Mutta sitten niillä on 9-tielin medikkaapuna, eli minä. Eli 3-3. 2-7, 1-9 vastaan 3-8. Ne on kaikki heveä, meillä on 2 mediaa ja 1 heavy. No meillä on superpeosakin tulossa sieltä kovaa vauhtia, mutta... Sitten taas sidescapeaisi tästä kulmasta. Sitten taas uudestaan sidescapeaisi kohta. Uff! Virhe meikäläiseltä. Okei, oho, ja T34 on hyökkäämässä. Mä en tiedä noiden hiparitilannetta ollenkaan. Tuossa siinä on XVM kans hyvä, tai siis modit. Tiedäs niiden hipait. Ja nyt otetaan iskillä. Ollaan menossa. Mulla on varaa ottaa osumatta 2. Osu tykki toi, niin. Ja nyt lähdetään jahtaamaan nämä 2 muuta täältä pois. Antaa ton tulla perässä, joudutaan se samaan paikkaan, missä nämä muutkin on. Kato, 3-4 oli kaetalla, mitä mä oon tekemässä. Hyvin pelattu 3-4-osalta, että täysin mä oon tulossa. Hyvä map awareness. Mut nyt se on kusas. Pidetään sitä edessä ton toisen takia. Ja tää kun pääsee kylkeen kiinni korkeeseen tankkiin, niin se on menoa. Näin. Eli... mulla on sattunut tykkitonnin takaus. Niin joo, se oli toi 3-2. Okei. MT25 vaan mä pyörin tuolla jo muutaman aikaan, niin mä lähden tästä... Täältä, tänne ihan turha mennä. Käsillä pohjaa eteenpäin. Siellä on menossa monta tankkia. P100 on viimeisenä nähty keskellä karttaa. Otakaa vähän lisää vauhtia.
Ja meillä, MT, no niin on niillä vaatikin. MT25 lähti hakemaan sitä, hyvä niin. Saakin mennä hakemaan. Ja käppi meillä käynnisti hetkeksi, joten todennäköisesti se WC on jossain täällä edelleen. Yes. Olisi pitänyt jatkaa vaan suoraan, nopeampi vauhtia. Kääntö äkkiä ennen kuin se ehtii ampua. Kääntö, noin. Onnistu. Ja sitten kylkeä kiinni. Oho! No joo. Nyt se on ongelmissa. No joo, olisi voinut vähän aikaa eteenpäin, niin sit olisi ollut siinä. Hop. Peuta vaan, noin. Tykki toinen sivusta, kiitos. Tää on todellakin, tää on loistava tankki. Tää on siis, tää vaan kestää jonkun aikaa oppia pelaamaan tällä. Sitä en mietin jossain vaiheessa, pitäisikö 4.16 ostaa takaisin se 8-työivehjä. Mutta en ainakaan tällä hetkellä ole ostamassa sitä, koska mulla ei ole tällä hetkellä miestä laittaa sinne. Eli, mut tällainen ottelu tällä. Ja sitten tulee, muistaakseni Grovellia. Yllätys. Jep, eli tällä pelillä, tällä tankilla saa vaan kakkospatken. Eli tällä pitää tulla todella massiivinen ottelu, että saa masterparken. Shellproof ei ole yllätys. Ja tuossa kun katsoo, niin tällä saatiin siis vasta kakkospatken. Ja vähän voittoa jopa. Vaatii paljon, mutta tää on tossa, tää on mukava tankki. Tää on kiva. Tietysin tankki. Näin. Ja Cromwellia. Cromwell B. Ja olemme Arctic Regionissa. Ja en muista miten tää ottelu menee tai muuta tän tyylistä. Mutta 9.15 tämäkin on. Ja katsotaas. Tässä on tällainen aika yleinen kohta, mistä mä otan ensi spotin, tämä, mutta tää on riski. Tää on todellakin riskikohta. Eli, tähän tulee aika usein tulee kuulua. Toinen on sitten toi selva, mihin tuossa kooda 40, T40 on menossa miniöpissä. Niin, että se on toinen kohta, mistä mä aika usein otan alkuspottia. Ja Chaffee on todellakin sellainen, mikä mä haluaisin heitiltä, se on vaan tankki. Tossa ei kannata, missä mä olin, niin ei kannata pitkään olla. Siinä lähtee henki. Yksi äärettömän hyvä paikka on totta kai, niin täällä oleva puska, niin ottaa spottia. Jos on pinokit ja muut. Ui, kissa. Nyt mä en sitten näe yhtään mitään, mulla on kissan takapuoli, takapuoli kissasta. Näytöydessä. Luna. Komdo. Dingasin jotain kömmelillä. Tulehan alas sieltä. Chaffee. Heippa. Sä et tykkää olla sylissä, mä tiedän sen. Mut kun sä oot aina siinä mun pöydällä sitten. Älä mene mun pöydälle, please. Älä mene mun pöydälle. No mene mun pöydälle. Ja nyt mulla on taas kissa näyte edessä. Joo, siellä on tankki, joo. Eli. Tuossa oli kokeilu, että meneekö, osuuko. 3-9. Ei, 3-6 täytkö tilanne. Eli me hävitään tätä todella suojakeasti. Ei se mitäänkä. Ja nyt mun nähtiin, sit se oli vielä PCIVD. Jaha. Se taas melkein näin jotain. Mutta, koska ollaan Cromwellilla, niin kannetaan tää ottelu. Okei.
Okei, mitäs meillä on? Elikkä meillä on hevejä tuolla, mitkä on menossa eteästä läpitte. Käydään tyhjentää ekana täältä puolelta porukka, jos täällä vielä joku on. Ja sen jälkeen lähdetään hevien kimppuun. Siellä on T67. Onks meillä enää? Ei. Siellä on niiden helvetin kisuli. Onko AFK:na? En tiedä, mutta en jaata selvää. Ensimmäinen. On se hengissä. Myöhä ees herännyt. Jauti, huhu. Nyt pitää liikkua paljon. Tää kannetaan. Ainut ongelma niillä on toki. Ja no on siellä muitakin ongelmia. Mä en tiedä paljon niillä HP, että toivottavasti ei paljon. Toi on ongelma. Toi on todellakin ongelma. Toi on ongelma. Tää ei ole ongelma. Mun pitäisi nopeasti mennä myös pois täältä. T150, silloin noin paljon hipareita voi pilvia. Tästä tulee todella haastavaa. Mun on pakko päästä pois täältä. Autoeimi. Ja väistelyä. Ja vasen nappi pohjassa ja autoeimillä kiinni. Eli vaan pois postin tieltä. Tuskin osoin yhtään. Ai hitto! Sieltä tuli vielä se yksi. Olisi pitänyt pitää vielä se autoeimi kiinni. Mut pois täältä. Mä en halua mennä tappelemaan vielä toki ajatiesta 50 vastaan. Mun pitää jättää ne viimeiseksi. Chito pääsee, tuolla on Jacksoni. Ah! Kuolen nyt. Ai, toi kuollu vielä. PCD. Joo, nyt mun pitää liiku. Se, että kun se nousee, niin mä saan siihen yhden laukauksen. Ja sit mä sääkin mun on pakko lähteä liikkumaan. Tule. Tiedät, sä oot, oi. Täysissä vielä. Ja kyllä nappas sen hengiltä. Ja nytten tuolla on joku käppäämässä. KV2. Tuolla on kaikki hevit on tuolla, jotka nyt vaan sitten kiireen vilkkaa tän toiselle puolelle. Oi. Sekin on täysissä. En mä tätä taida kyllä kantaa. No, katsotaan. Kantaminen myös loppuu siihen. Josta pallokille olisi osunut. Okei, nyt käppää vain yksi käppää siellä. Let them cap. Sano VKP paskamaajat. Ei anna käppää. Kantaminen myös loppui myös siihen. Mä en silti pidä tota niin vaarallisena loppujen lopuksi sitä pallokilleä, koska mä en pysy paikallaan kovinkaan pitkään. Katta osuisiko täältä, löytyisikö täältä jonkun hyvän paikan tuhota. Jos ne tajuu, ne vastat pysyy yhdessä, niin siinä vaiheessa oli mitään toivoa kantaa tätä. Siinä vaiheessa, jos ne on yksin. jep. Okei, ketä tulee vastaan? Joo, se OI 150, ne on pahat yhdessä. KV2. Sen deppi tietysti, jos se osuu, on siis mikä tahansa näistä, niin se on siinä, mutta toi, se mä voisin haastaa. Tää on yksi ykkösessä.
Se osui vaan lähelle. Laki, todella, ettei lähtenyt henki. KV2. Toivottavasti ei nähnyt mua. Niin päästäis vähän sen vetelee sitä. Ja puskan läpitte, niin et mä en tuu valoihin. Ottaa se valoihin uudestaan, noin. Ja sitten pois. Puskan taakse. Jep. Mene nyt läpi siitä, iso päästä. Joo, mä tiedän, että se on tulossa jo PC, tää on myös lähellä. Nyt on kiire. Jep, jep. Minimäppejä tässä pitää katsoa enemmän kuin mitään muuta tällaisessa tilanteessa. Grille yritti osua ja... KV2 osu. Nyt ei tullut kantoa siitä. Mut kiva ottelu. Kanto, no ei ihan. Ei ihan tullut kantoa tosta ottelusta. KV2 nappas. Tuolla aika paljon niillä. Eli niiden hevit tosissaan, kun ne oli niin hyvässä kunnossa, niin ei pystynyt. Ei pystynyt. Vaikka saumat oli, mutta eipä tullut pelattua tarpeeksi hyvin. Mut 24 tonnia silti bonusta. Tosta. Eikä tullut edes mitään sellaista, että mä olisin saanut tänne näin, niin Collegesin Sniff seuraavaan. Ja Klompelli. Ja tällä kertaa El Haluf. Ja top tierissä ollaan. Ja tää oli muistaakseni äskeisen ottelun perään. En nyt ihan varmaan taisi olla, koska äskeistä ei tullut voittoa, niin nyt haetaan sitten voittoa. Katsotaan kuinka monta näitä replaya sitten tulee ennen kuin se voitto saadaan. Näitä kompeliotteluita. Eli näitä voi olla sitten muutama kappale. Mennään mun lempipaikkaa. Eli mun lempipaikka on tää puska tässä. Tältä puolelta. Tää on sellainen kohta, mistä ottaa hyvin ottaa yleensä alkuspotteja. Kato, plussi. Jouduttiin lähtemään heti sitten kimppuun, koska se tuli lussimaan. Ja tää yksi pelaa tossa vieressä, niin tuota Daylight ja hakkaa tällä hetkellä Spacea ja ei puolee ulos jostain piikistä. Sinne päin. Otetaan tosta vähän suojaa. Ottakaa se Stuartti uudestaan esille. Jossain tuo se oli. No niin, Nashorn juoksee eteenpäin. Nashorn eli tampelaissalevi. Niin mä sain tiputtua sen Stuartin täältä pois. Ei totta enää pitkällä mennä. Mä näen se. Vielä vähän Elkki, vielä vähän. No VK36, noin, kiitos. Niinku plop. No, palaa se. Meillä on Klombeli mennyt tuolta jo, no sitten ei oo mitään jälkeen enää tosta lähteä tuolta pitkään kautta, vaan mennään tästä suoraan. Tää ylämäki on aika jyrkkä, eli tässä vauhti tippuu kyllä tosi paljon. Etenkin jollain muilla tankeilla on Klombeli sentään menee vielä ihan kivasti eteenpäin tässä näin, onneksi. Ja oikealla vaan kiinni, että toi, koska se ei oo se mun kohde. No joo, ammutas nyt kyllä. Nyt muuta näet Churchillit ja nää muut, ne vois olla mun kohde. Ja sitten ne on mennyt pohjasta melkein läpittä. Churchillin takapuoli, mielellään. Ui, ui, VK. Menepäs edestä. Kiitos. Tähtäpä sitä, niin mä pääsen vetelemään vapaa.
Noin. Ja T67. Vielä vähän, vielä vähän. Kiitos. Ja nyt näyttää olevan täysin vapaa ampumarata. Cromwelli, mielellään pois, mielellään pois. KV85. Yläviis pitäis mennä läpi. Tykki toi, niin käännä, käännä, käännä. Vielä vähän, noo. Jacksoni. Okei. Okay. Me M4 vähän lohkeasti tossa, noilla hipareilla. 9.11. Seuraava. Hyvä, että se tuli näkyville. Meidän E2 löysi sen. Ja täys ampumaita. Ai, jää, kun tinätin osumaan toi. Meidän M4 siihen. Tonne mä en pysty ampumaan M6. Nyt. Seuraava kohde. Mitäkään se tekee? Tai miksi se tekee noin? Miksi se tuli tuolta? Noin uhkaukkasi tonne. Tää on taas ampumalata. KV1, KV2. KV2 one-shottaa mut. Eli... Okei, ne voi olla sitten... Veikkaan on jossain tuolla. Siis epäilys siitä. Meillä on aika vähän HP, eli se KV1 on näille kahdelle ongelma. Ja mulle taas se KV2 ongelma. Mutta otetaan vanha kunnon käpiläni esiin. Ja hyvälle ampumasektorille, niin että mä saan ainakin tästä laukauksen ensin, kun ne ehti tehdä mitään. Koska KV1 ja KV2, niiden näköeteis on äärettömän heikko. Sen takia mä todennäköisesti saan tänään vetästä täyden vapain, ennen kuin ne näkee. Nyt näki, ja se ei edes enää ampua. Sitten odottaa niin kauan, että mä olen valoista varmasti pois, ennen kuin tullaan uudestaan näkyville. Koska KV2, jos se osuu muuhun, niin se on oo, ja seuraava ottelu. Eli mä haluan tietää, missä päin niitä tykkit on jo. No niin, nyt mennään kummatkin. KV2 on mulle se ehdottomasti tärkeämpi maali, mutta totta kai. Tää on sitten taas näille kahdelle muulle tärkeämpi. Nonni. Huti, ja nyt se on kuollut. No, tästä ei tullut kanto, mutta tästä nyt tuli sitten ottelu. Ottelu niin sen häviön jälkeen. Cromwell on OP omassa tielissään. Eli enempää ei tule Cromwellia. Nyt tulee varmastikin VZ-132. Crom on OP. Minkäs sille tekee? Damage eniten. Spottia, no joo, spottia ei ole ollenkaan. Radley Valtteessi, Haikali, Prey Top Gunni. Ajasonisti, niitä mulle halvemmin tulee. Eli, ja tossa on sitten ne laukaukset ja tapot. OP, paras tiekkutasen tankki. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Eli joo, Replat, mitkä puuttuu tästä setistä, niin koska ne ei toiminut enää, niin ne oli tuolla tavallisella piercingillä, Panteri kakkosella ja sitten
Hui, vauhti oli liika. 2 VZ 132 ottelua ainakin ei ole tälläkään toiminut. Ja tää on viimeinen tähän erään. Niin, eli ne puuttu ja sitten oho. Osuma. Sitten tilaajille tiedoksi, eli tilaajille tai sinne, ketkä lähettelee mulle reploja, niin kaikki katsotaan läpitte, mun nyt on ollut niin paljon niin noita mikropätsejä sun muuta ja sitten vanhoja noita uudistuksia, mä oon ollut vähän sen paikalla tekemässä näitä, eli pahoittelu, että ne ei ole nyt tullut esille. Niitä kyllä tulee, siis subscribeiden otteluita, niin mielelläni kommentoin ja mielelläni katson. Mulla on vaatii aina siis se, että se mulla pitää olla se fiilis, että mä tein videoa ja sitten niin edelleen, jos tää ei kumminkaan mun ammattini ole tai tällainen näin. Eli pahoittelun siitä, että joskus saattaa kestää ja niin edelleen, että koska mä en saa tästä rahaa tai muuta. Plus mä pelaan myös muita pelejä, eli se on kans sellainen, mitä tulee joskus tehtyä ja niin edelleen. Nyt ois futi. Tarkoituksena jossain vaiheessa taas näin ostaa Total War Warhammeria, joka näyttää aivan uskomattoman hyvältä peliltä. Siis todellakin sellainen, mä uskon, että tuun tykkäämään sitä paljon. Mut ihan vielä ei, koska se on vielä täydellä hinnalla, niin ei, en maksa pelistä niin paljon. Mut se on sitten sellainen, mitä tulee varmasti pelattua sen jossain vaiheessa ostaa. Nyt lähti joku taustalla. Eli tällainen botti tulee edelläkin olemaan yksi mun main-pelejä, koska tähän on laittu ensinnäkin niin paljon rahaa ja niin edelleen, mutta muitakin löytyy. Ai perkele! Scorpion, mikä ihme se on? Mä en tiedä. Scorpion pitää luntaa tuolta. Tiedä 7 TD. Siis TD se mä tiesin, mutta mulle ei hajutannut, mikä maa se on. 704. Tässä on sellainen kohtuu hyvä paikka, siinä vaiheessa jos toi Helvanta eli pikkukaupunki on menetetty, niin sitten tästä pystyy spottaamaan. Koska tuon taustalla mulla tuolla on vielä jotakuita. Okei, siellä Skorpioni menee, mikä meinkaan sitten telokeltaalle. Täällä on lisää. Ai hitto, tuli huono rolli. Ja onneksi noissa hoidettua tuon. 3-3. Oi, 4-16. No onneksi sen tää 4-32, koska sitä vastaan mä en pääjäisi. Tästä saa ehkä helpommin läpitte. Siitä mä en tiedä, olisiko mulla oikeastaan kuinka paljon. No, se tappoi jonkun. Chillin. Saisinko mä ammuttua siihen? Lukkei. No ei taivinut. Muu hoiti. Mut on vielä tuo 704, sen kyllä saisi pyöritettyä, mutta se on vähän pahas paikas, koska tuolla on keskitiellä vielä sen paljon väkeä. Plus sitten siellä taustalla saattaa vaikka ketä. VZ-103 on menossa, se on mulle vinkki. Okei, okay. VZ on me, 704 what fuck, oli mun teksti tohon. Eli, mut se ehti lähteä liikkeelle jo ennen kuin mä olin sanonut kirjoitettua loppuun. No, lähdetään patpakkaamaan 704. Nyt tuli vähän sen hesiteessä, mistä mennään. Mut tuolta mennään. Ja 704, okei. Keskitie on se, mitä mä pelkään tässä vaiheessa. No joo. Hyvä. Käännettiin tää ottelu taas, en tiedä mikään sen mitä. Niin tästä näin. Hetkinen, 2 tähden mikä tankki? VZ-31, no ei ihmekään. Eli 85% on huonompia kuin se. Mitkä on pelannut 2 viikon aikana nyt tuolla 2 tähdellä. Että mulla on vain 1 tähtinen 65. 3 tähteä 95%. Eli se on jo saavutus millä tahansa tankilla mun mielestä. Sen saa. Sitten päästään leikkimään Vionisen kanssa. IS-6, haha. No, 100.
Ai hitto, yritin osua siihen tykki tuonne taustalle. Toi sivusta. Ah, täältä ei pääsekään. Mä voit siellä mukaan. Ei no, kiitä tästä uudestaan. Ne on drive-by shootingia, mutta ei se ole kovin tehokasta. Nyt on se piercingin puolella, koska sen saisin nyt pois. Sainkin. Tällainen ottelu. Ja tällaista oli tällä kertaa ottelut. Ja sitten tuossa on seuraavana tulainen pieni idea mulla on kautta, miten saanko mä jaksanko mä sen tehdä nyt, mutta olisi sellainen tietty spesiaali tulossa. Katso jaksanko tehdä sen tänään. Voi olla, että tänään ei enää jaksa. Mutta näin. Kiitoksia taas jälleen kaikille katsojille. Kommentteja sä laittaa tuonne näytelisäsysteemistä tulee varmaan tankkilista. Ja sitten kommentteja saa laittaa niin edelleen. Tuo toinen Verstappen on hyvin. Niin.